Taas ollaan Finnmarkissa kalojen perässä vissiin ja ensimmäinen reissupäivä ja mäkärää täällä ainakin on, ettei yksin tarvitse olla, mutta kun Joel sanoi, että kun tarpeeksi tököttiä, niin eiköhän se siitä. Sä äsken on vähän se kirpsakoita, kun nuo mäkärät mie tutkin, että ne on semmosia niinku aika makkeita, vähän niinku sokerijyvää sen söis, mutta nämä sä äsken on, ei näitä tohi syö. Ekan päivän viimeisiä kilometrejä menossa ja ollaan tässä taitettu semmosen, oisko 15-16 kilsaa ja vielä pikkupätkän jäljellä päästään ensimmäiseen leiripaikkaan. Siinä olisi tarkoitus kokeilla jo, että onko Finnmarkin taimen otilla. Saataisiko heti ensimmäiseksi illaksi vähän punalihasta pannulla. On sitä pörriäistä. Yes. Reissun eka kala kiinni, ellei Samuel ja Joel ole saanut mitään. No. Jos mä olisin poro, niin minä vaan killuttelisin tämmöisellä päivällä tuolla jortaan. Täällä puurot laitettu ja Joel paistaa tuossa kallaa ja meillähän kävi semmonen homma, että me tuossa ilta tässä kalastettiin ja en mie mitään sieltä saanut, mutta opa veijari se tempasi sieltä semmosen puikkotaimenen, millä saatiin tämä kalastusreissu niin käyntiin. Nyt tässä pitäisi aamupalaa vetää se ja lähteä katsomaan sitten vähän ylemmäs tuonne latvalle. Että jos me muutkin sieltä jotakin saatais. Puurokin pitää syödä suht nopeasti, kun täällä tulee näitä itsemurhapommittajia tänne proteiinin lähteeksi. Että jos nyt ei enemmän kallaa saada, niin ei meillä proteiinit ainakaan lopu. No niin, siellä on. Pinturi tuli. Tää on vähän isompi. Ja se kato pinturiin nappas. Ja ei vitsi, se pääsi. Suhteellisen kuumottava putous. En tiedä näkyykö tässä, mutta tommonen 6-7 metrin tipahdus. Ja aika kuumottava silta. Siitä on joku
Joku joskus mennyt, mutta ne on vähän kovempia äijää kuin myö. Kuitenkin tällä tavalla. Tästä kun vielä kunnon Taneli nappaisi. Nyt op! Olisiko meidän lounas siinä? Oho, mun haavi lähti. Ei, se ei oo kiinni missä. Kyllä vain, kyllä vain. Ei se iso, mutta saatiin kuitenkin kala. Hyvä. Samuelin kuuluisa, mikä se oli? Kanarisotto. Kanarisotto. Ei ole riekoista eikä kiirunoista. Valitettavasti. Käytiin välissä tuossa syömässä leirissä ja Joel jäi sinne ottaa lepiä ja me lähdettiin Samuelin kanssa vielä kokeilemaan, että jos sais vähän isompaa taimenta kuin mitä noi pienet kävi nykimässä tuossa päivän mittaan. Hirviä lämmin ja hyttyset syö, niin Pakko pitää takkia päällä. Pinturit näköjään toimii. Älä mene sinne alas. Älä mene. Ai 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 ai. toinen oli tää 2 kertaa tämän kokoinen, mutta hyvä emäkala. Jätimme se sinne. Siimoineen päivineen, niin tämmöstä olisi sitten aamupalaksi taas. Tavoitteena on, että jokainen aamu alkaisi kalan tiristelyvideolla ja toistaiseksi se on onnistunut, vaikka kalat on ollut vielä tommosia pannulle mahtuvia. Toivotaan, että myöhemmin joudutaan vähän pilkkomaan. Okei, mun ei kannata ehkä tulla siihen. No niin, homman nimi on seuraavanlainen. Tässä menee joki. Täällä on nyt tällä hetkellä Joeli ja Opa. Minä oon tällä puolella. Ihan aluksi minä ja Opa kahlattiin pum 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 tänne yli. Sen jälkeen Opa otti minun kahluuhousut ja koska Joelilla ei ollut niitä, niin se käveli pum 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 tänne takaisin. Ja nyt he lähtevät kävelemään sieltä yhdessä takaisin. Pum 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 pum. Jolloin me kaikki ollaan täällä samalla puolella ja voimme iloisesti jatkaa matkaa. Katsokaa kun Joel on turistin näköinen. 100 itikkaa lippiksestä ja tommoset kainolavasti uskovat kurahon. Ja kartta ja vyölaukku.
popcornia. Se on erämaan popcornia kyllä. Pannullahan tätä voisi kyllä paistauttaa ja testata. Sitten Rasvaa vai? jos kalantulo jatkuu tällaisena, että saadaan 300 grammanen taimen per päivä, niin me joudutaan kyllä jossain vaiheessa jäkälään turvautumaan. Mutta en mä liiaksi, että jäävi poroille. Tapetaan koko elinkeino täältä. Kyllä meidän täytyy jatkaa matkaa nyt. Hopeinen kuuluu merelle siltaa ja minä lainan. Tämmönen kaunis suhteellisen iso järvi. Selvästi ainakin jotain kalaa on, kun heti vedenhakureissulla rannassa tommonen melkein 70-senttinen hauki. Vähän se on. Täällä on iso ahveni menee rannasta. Onko se ahven? Nyt tuli mullakin. Vitsi, se ei jäänyt. Ikinä nähnytkään näin isoa. Onko yli kilonen? Se on kiinni. Ton kala. Ahvenelta vaikuttaisi. Kävi 3 kertaa kiinni, pikalla jäi. Nyt on muuten oikeesti iso tämä. Tällaisia täältä tulee. Miltä nyt tuntuu? Hyvältä. Vielä kun saadaan Joelille yksi tämmönen. Kyllä. Aika parikin. Ai että tätä elää. Leitikoita ja järven selkä se vain näkyy. Ihana tuuri. Joel, mitä sä teet? Tää on musta normipäivä. Kuuluu harrastukseen. Tällä rikotaan enkkoja. Nyt tänään on Samuel pistänyt enkan uusiksi ja Joel laittaa enkan uusiksi. Samuel! Onko pannossa vielä tilaa? Joo. Nyt on taas yksi kalaetappi nähty ja tässä vaiheessa yksi ryhmän jäsenistä vähenee ja lähtee kohti kotia. Eli sinä. Eli minä. Eli pelkuroin täältä näitä hyttysiä karkuun kohti kotia työhommia. Reissu oli antoisa ja kyllä näihin maisemiin on silti miljoonien hyttysten keskellä vaikka onkin, niin aika ikävä lopettaa. Me tosiaan jatketaan tästä Joelin kanssa sitten
toiselle kohdejoelle. Ja siellä sitten loput reissusta koitetaan napata molemmille ennätystaimenet. Näin se vain on tullut aika, että jokaisella meillä on oma aikansa lähteä ja nyt oli minun. Kuulostaa aika dramaattiselta. Ei muuta kuin lykkyä teille tämän reissuun ja kireitä siimoja. Minä lähden, en ihan kohti auringonlaskua, mutta pikkusen vasemmalle siitä. Heippa! Moro! Ollaan sitten yhteyksissä, että miten kävi. Näin tehdään. Täällä ollaan Joelin kanssa just, paljonkohan kello olisi jotain, ehkä 1. Yöllä ollaan huiputtu tämmönen tunturi ja Kyllä. missään ei näy ketään eikä... Vain me 2 ja itikas. Eilen oli aika tiukka yövaellus, saavuttiin joskus ehkä 3-4 aikaan tähän leiripaikkaan. Ja Joille ei tonne vielä nukkumaan, mutta itse en kyllä pystynyt. Toi meidän teltta menee niin kuumaksi ja hikiseksi, kun alkaa aurinko paistaa. 4. päivä on lähtenyt käyntiin ja haastavissa merkeissä. Yllättävän paljon vettä tämmöisessä. Mitä sitä ei tekisi taimenten vuoksi? Nyt on kyllä paha. Pusahti aika syvälle. Tää on ihan uusi kokemus tällainen. Aurinko paistaa nyt 3. päivää pilvettömältä taivaalta eikä juuri tuule, eli täällä on sääskiä paljon ja lämpöäkin ihan riittävästi. Ei oikeastaan tuu juuri viileitä hetkiä, muutama tunti on yössä ja silloin pitäisi olla nukkumassa, mutta silloin olisi myös hyvä kalastaa. Eilen jäi vähän videot vähälle, kun meinas tulla mulle pientä auringonpistosoireilua ja sitten leiriin tullessani käytiin oikeastaan ruoan jälkeen suorilta nukkumaan ja nukuttiin melkein kellon ympäri. Heti leirin vieressä kohisee ihan mukavan näköinen koski. Ja varmaan noita samanlaisia kohisee tosta kun lähdetään joenvarta pitkin eteenpäin. Lähdetään tutkimaan. Se on niinku todennäköisin paikka, missä se kala on, mutta voisi olla ihan missä muualla vaan tuolla.
Tehtiin semmonen peliliike, että siirrettiin koko leiri tänne, missä näytti olevan vähän parempi töyräs ja paremmat kosket. Ja tässä vietetään nyt vielä tällaista siestaa teltassa, mikä nyt ei ole kauhean viileä, mutta varmaan kuitenkin alle 60-asteinen. Niin odotellaan, että ilta vähän viilenee ja lähdetään sitten ihan todenteella paukuttamaan. Mä olisin sitä mieltä, että tällä työmäärällä pitäisi jo joku vähän isompikin saada. Että. Nyt on tullut siihen vaiheeseen leirielämää, että sorrutaan tähän älä käytä turhaan soijaa. Ja meinattiin sortua sillä tavalla, että ei tulla tänne asti mitä lopulta tultiin. Ja kun tultiin tänne aivan upealle 2 koskelle, niin tää oli aivan oikea ratkaisu. Meinattiin ihan puolimatkaa, mutta siitä se soppa syntyy. Kyllä tämmöisellä 2 miestä pärjää. Ei reilu anna. Se on ihan hyvä. Kattelin, että mitä ihmeen veriräiskiä tässä paidassa on, mutta täältähän tää syyllinen löytyy. Ui vitsi. Muutama. En oo edes huomannut. No jotain pieniä ötököitä ne tekee jäljen, mutta ei satu. Kala. Ei ole varmaan kauhean iso, mutta kuitenkin isompi kuin noin. Auki! Ei terve! Tän piti olla ensimmäinen isompi taimen. Mä voi välillä käydä kalastus. Nyt on Joelilla elämänsä ensimmäinen taimen kiinni. Miten käy miehen? Kauan sitä on yritetty, mutta siellä se on. Ei ole suurin, mutta on ensimmäinen. Sitten vaan mittaa lisää seuraavaa. Taitaa olla ensimmäinen aamu, kun ei tarvi herätä siihen, että on ihan sairaan hikistä teltassa. Tämmönen mukava pilvinen aamu ja toivottavasti tämmöisenä pysyy. Tämä musta sarkofagi on hyttysiestaa viettävä Joel. Joel jäi vielä ottamaan vähän torkkua tohon kuntalle ja itse lähden kokeilemaan, josko sais vähän aamukalaa. Tässä on semmonen ihme käynnissä, että tarttuu tuosta niskalta taimen. Tuntuu vähän isommalta, mutta ei se oikeastaan ollut isompi, mutta siinä on hauki kyljestä kiinni. Kovasti se yrittää sen saada. Nyt läks perho ja kala ja sinne meni. Vihdoin on alkanut taimenia löytyy, mutta vieläkään mitään isompia ei ole näköhavaintoja eikä siiman päähän olla saatu. Tässäkin on niin hyvän näköinen koski, että luulisin, että jokunen isompikin tähän mahtuisi. Mutta onneksi noita pienempiä on tullut ja tää Finnmarkin alamitottomuus
pelastaa sen, että meillä on ollut ruokaa pöydässä. Riisissä on oikein hyvä koostumus. Karja ja suolaa oikeassa sossissa. Kyllä me jossain onnistutaan. Kyllä. Se tuulee hyvin. Ei oo oikeastaan itikoita ollenkaan. Varmaan eka ruoka, kun saadaan syödä rauhassa. Ja onkin varmaan kyllä. Nyt on kyllä jonkin sortin ennätys, on niin pieni. Pinturiin nappas tuosta niskalta. Epäs jatkamaan. Tuut vähän isompana sitten. Onko hauki? Niitä on ihan hirveästi nyt tää. Hauet on syönyt meidän isot taimenet. Älytön hauki. Nyt on se kalapaikka kuluttu ja huomenna pitää jatkaa paluu matkalle. Ei ehkä näyttänyt tää spotti ihan parhaimpaansa. Toi viimeinen hauki-episodi varmaan kuvasi tilannetta aika hyvin. Siinä tosiaan, jos ei videossa näkynyt, niin iso hauki iski siinä vähän ennen jalkojen juuressa melkein ja vei sitten saman tien uistimen ja hyppäsi siinä pinnassa. Saattoi olla ehkä jopa metrinen hauki, mutta kokoa oli. Entäs mitä sanoo Joel? En kyllä kuulu yhtään mitä sanoit, mutta sanotaanko näin, että vois vähän parempaa toivonut. Kuitenkin viimeinen ilta tällä joella. Jos ei muuta, niin ihan nätti auringonlasku. Se on kyllä totta. Siihen voidaan tyytyä. Nyt on Jokilaaksosta lähdetty nousemaan ja ehkä tämän päivän rankin osuus meneillään. Eli tällaista suopajukkoa vedetään ylämäkeen. Joella antoi tuossa lähtiessä ohjeeksi, että yritän olla hikoilematta, niin tulee ötököitä vähemmän. En pystynyt. Ootko Joel ite hikoillut? En yhtään. Okei, Joel ei oo hikoillut. Vähän hengästy täällä. Ton huipun päälle me yritetään kiivetä, mutta vaikka näyttää, että se olisi ihan tuossa vieressä, niin aika paljon tässä mahtuu kaiken maailman suota ja rämeikköä väliin. Tuossa kun melkein 3 päivää oli ihan tyyntä, niin ei muistanutkaan miten mukavalta tämmönen kevyt tuuli tuntuu. Taittuu matka vähän mukavammin.
tänään ollaan kävelty oikeastaan kellon ympäri. Periaatteessa niinku kahden päivän suunniteltu matka. Tässä vielä pistetään yöksi teltta pystyyn ja kokeillaan tosta joesta vielä, että saadaanko vielä joku taimen siiman päähän, mutta muuten alkaa reissu olla aika lailla paketissa. Mukava auringonlasku tässä meitä siivittää kohti viimeistä leiriä. Nyt on jo ihan kirjaimellisesti ne viimeiset hetket saada se taimen, niin sulla oli alkuvaiheessa tavoite se 60 senttinen, niin onko tavoitteet laskenut? Ei. Nytkö se siellä sitten on se Joelilla se isompi taimen? Ui. Ei kuulemma riitä 60 tämä, mutta... Ei kyllä riitä 60. Onhan se komea jo. Se on Saama miehen ennätyskala. Kyllä. Eikö voi muuta sanoa kuin, että pitää olla tyytyväinen tähän, jos ei muu isompaa tulee. Ei tuon kokoinen kauhean kauan. Näin niitä alkoi tulla tälleen vikana päivä. Ensin on 8 päivää vaellettu ja rymytty ympäri Kairaa ja... Mä kokeilen vielä vähän perholla jos... Kyllä se vielä viimeisenäkin päivänä taimenfile pannulla tirisee. Tässä olisi vielä 20 kilsan loppuhilpaisu ja sitten reissu olisi paketissa. Pitemmän päälle rupeaa tylsistyttämään. Ja aika paljon tää saa syödä. Vatta täyttyy. Jep. Poromitalla.